Hyvää helvetin alusta huomenta. Huomenta. Aikana ja huomenta meni ihan pituille. Äsken näytti, että olisi tossa hyvä cloud chasing keli, mutta enpähän tiikka totta. Laudit tässä kohti ainakaan hengen. Entä perkele, se näytti äsken tuolla rapuessa. Siis tuolla niinku talon rapuessa, niin näytti, että olisi hengailla hyvin. Ihan perisestä. Mennään kokeilemaan sitten sinne. Tämmönen tallusteluvideo tullaan tästä. Ihan kertakaikkiaan erilainen kuin ikinä ennen. Uusinta uutta. Jo YouTubessa nähty ennen tämmöstä. Tänä en tiedä, saattaa olla, että on nähty, mutta katsotaan nyt. Hengaillaanko se tässä yhtä paremmin. Jo ärsyttämään tämä täydellisen kelin jahtailu, kun ei ikinä tullut. Ei saa kiinni täydellistä keliä milloinkaan. Tässä on ne vähän paremmat hengailuominaisuudet. No niin. Tässä ei ole kyse kelistä, vaan siitä, että on sopivasti tuulen suojaa tässä kohti. Elikkä cloud chasing keli sopi niinku ihan perseestä olevat pisteet 0-5 puoli pistettä. Tämä on niinku huijas tämä suojaisa kohta tässä nuojahan niinku, että olisi niin oikeesti hyvä keli. Tässä nuo kuitenkin niin hengailla on aika hyvin. Ovelasti ja laittaa tänne umpihankkeen tämä näin päin näkyy ehkä paremmin nuo missä mä oon vittu on niin paljon höyryä ennen jäksymisen itse. Thank you.
vaatiipahan tota tälle videolle edes vähän semmosia hengailevia klöytsejä. Vaikka en keli ollutkaan mikä sana huippu. Klöytsit hengaili silti. Näköjään rumpee tässäkin tuulemma. Tornado yleittää tähän. Elikkä mä ennen vituista mäkin pilvien jahtailu hengailuun keliin. Tämmönen sopukka maailmassa, missä ei tuule. Kauas pilvet karkaavat. Höyryhiiri on hyvin, hyvin surullinen. Sad vape mouse. Mutta tällä videolla oli niinku ihan opetus. Se opetus oli se, että höyryhiiri elämä ei ole helppo. Pysykehöyrys.